Mitä? Ei. Savu täällä ainakin heitellään. Joku on. Varmaan tää kivikos jossain joku vitu kylpeävi. Mä jännät kameran kulmat nyt kyllä. Takana. Oikein. Ei noin oikein. Se iso kiven takaa siellä oli sieltä. Röpötä sinne Mitä sä sanoit, Miika? Aa. Käännä keulan Tässä on ihan uskomaton Ai kiikari. Norris. Kiikari. Oikealla näkyy Tästä on kaatunut aita. Tää on just juoksee joku sinne itästä. Saamme granaatilla. Fiksaan tänne. Foundry not found. What? Se on aikamoinen kiikari tässä vehkeessä. Pannuja. Anta vähän hassua kamerakulmaa tossa. Joku yrittäis ampua mua jostain. Se on sitä kopterikin täällä alhaalla näissä. Kohdassa ei ketään. Miks mä etten pääse kuskiksi vittu? Vitu amkhaaksi vittu. Tässä on pikku. Mikä täällä räjähti? Pikkukopterikin se tuohon, mutta joku se on vaan tulipallaksi ilmassa. Missä ei enää mitään. Näet sä, Miika, mistä se ampui? Ei, mikä vittu se oli? Vähän taas vähän eteenpäin. Jos. Ai, Jani kuoli. No se tuli vähän puskasta. Yhtäkkiä vaan pessähti. No se mitään. Ja karkkuu sit saatana kaikkea. Oho. Mistähän se tuli vittu? Voi pysäytä mikään vittu. Mä lähden Kyllä. menee. Joo, mä näin yhden ainakin siellä. Olin niin kotona. Oho. Tulee... Joo, mä katon jos mä saisin sut Kaikki ylös. muut punaisella paitsi enkinen, se on valkoinen. Puuttuu renkaita siltä, että vaan nylkyttää menemään täällä. Mutta hieno peli, ei voi muuta sanoa. Respawniksi mä. Joo, en mä sinne pääse. Tulee yksi ja mulla ei ole mitään kunneria eikä mitään. Sitten toivotaan. Mä tuun ressaan nyt. Kuka tietää, että millähän vitulla ne ampuu ja mistä vittu. Ja miksei mulla ole panduja enää. Vai. Kattele just... Näkyykö tuottaa sitä... Oho, nyt joku heitti jotain. Mikä vittu ääni toi oli? Se oli minä. Aa. Ei No, se hätää. räjähti. Rokkispaune kuin turvallinen. Tää kuuluu kovasti ääni. Ai kato, sä oot siinä vieressä. Oi, sieltä. Joo. Mistä tätä ammutaan? Siinä oli yksi paikka. Mä yritän juosta tästä nopeasti. Se herättää mut. Joo. Mistä on porukku? Ai nyt ammutaan. No mut sä varmaan pystyt sit... Älä mene vaan sen kulmaa ympäri, niin pitäis pystyä. Joku snaippas mut jostain. Aa. Helvetti. Tuo mun nenä osoittamassa suunnassa on joku vittu
Sieltä suunnasta tulee, niillä on ehkä rekka vielä siellä. Tosin siellä räjähti jotain aika pahasti. Se varmaan joku kävi tuhoon. Commander. Ei enää muuta tehdä. Sieltä tulee ainakin 2. Kuskin paikkakin pitäisi olla vapaana, mutta on vissiin junista taas vitu. Aidassa. Tästä on taas sinkua. Sä saat ajamaan. Se oli joku ryömi. Mä yritin mennä yli siitä, niin se jämähti siihen. Missä sä oot? Sä oot sieltä alempana. Tuolla, mihin mä nyt katon, tuolla meni tonne vasemmalle tosta, niin ton seinän taakse. Mitä se räjähtää? Tuolla. Kopteri tulossa. Panokset siinäkin. Vähän enemmän ennakkoa. Mä teen. Ollaan suoraan edespäin, kun tuo Crotchi kuoli. Ja sinisen aidan luona. Tänne jonnekin juoksia. Siinä lentää vittu koppa. Kyllä täällä ainakin ammuskellaan. Kato, nyt alkaa rengas pyöriä. Pääsit sä pois tästä? Mä oon koko ajan pitänyt pohjassa tolleen hyvin hitaasti tapahtuu jotain. No, mulla on 1500 konekiväärin pannut tästä. Vasemmalta joku ampuu. Jos ruutu sumenee välillä. Ketä räjähtää? Nyt tulee tuon seinän toiselta puolelta. Siellä on tommonen ammuspikkukopteri. Tää olla. Tommoset vatkailut tähän väliin. Tässä on tommonen iso kopteri. Se rengaskin vähän heiluu. Se kuoli. Siellä on vieläkin kyllä se rekka varmaan, koska mun mielestä mä ammuin tuon aika hetki sitten. Tai niillä on ehkä uusi rekka tullut. Niin, vähän niin. Onko se vieläkin? Eikö se just räjähtänyt? Oho. Kiikku. Mitä? Kato, liikkuu vai? Ai kato, onhan se vielä elossa. Keikahti eteenpäin. No mä räjäytän, niin ei ainakaan sitten. Tuu vähän ohi. Mullakin. Tosi toi kyllä on aika mustan näköinen, ettei se nyt ihan hirveen hyvässä kunnossa. Joku syö pamahti. Se on 2 kertaa räjähtänyt. Laskeltu joku kopteri tuossa täysin toisessa suunnassa. Mitä tää räjähtelee? No, vielä vähän stop. Kato! Vittu! Suoraan edessä kopteri. Mä näen. Joo, puun takana. Mä en vaan yksinkertaisesti näe. Puun takana. Siinä menee. Tuo mikä lentää. Onko se oma? Ei. 4,5 metriä. Lähestyy kovaa. Liian korkealla mä en pysty ampumaan sitä. Lähetäänkö takaspäin? Stoppa. Vittu. Älä pakkiin, saatana. Nee. Taas eteenpäin. Punaiset ottanut haltuun. Se meni. Mitä siihen on matkaa, vittu? 3. Eikä. Mikä meidät tappaa? Raketti Se varmaan. puska